Se oikeudenkäynti päättyi just. Siis ihan sairasta. En mä tajua, että kenen oikeasti tässä nyt oikein toteutuu. Siis se tuomio oli ihan mitätön. Ei täällä ole käytännössä mitään eroa siihen, että ne olisi vaan todennut sen syyttömäksi. Äijä pääsee kuin koira veräjästä, vaikka se on tietoisesti tuhonnut nuoren tytön elämää jo vaikka kuinka monta vuotta. En mä tajua, miten Milla on niin vahva. Kuitenkin oma sukulainen. Sellainen, kehen pitäisi pystyä luottaa. Ja sitten se kuitenkin tekee jotain noin sairasta. Milla lähti heti mennä, kun se tuomio annettiin. En mä tiedä, varmaan himaa. Mun mielestä katsoo, onko se kunnossa. Mutta tosi vahva se on, onneksi. No soita sit sieltä. Moi. Korvessa kulkevi lapsosen tie. Hänt ihana enkeli kotiin vie. Niin pitkä on matka, ei kotia näy, vaan ihana enkeli vierellä käy, vaan ihana